Dein Pansy! Peltteri tulee vielä sieltä keskimmäisestä rappeista. Nää heti käytti tipu, mutta... Wow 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 wow! Tais olla toi Teddy Hunter. Eikö Topetun Didikin oli tässä loppuissa tapauksessa? Joo joo. Joo joo, se tapahtui tiekkaan. Mä oon laittanut itse. Wow! Panze ampui mut. Sipa. Medikin paratiisi. Ai mitä? Medikin paratiisi, siinä oli joku 4 omaa tyyliin kaatunut kaikki siihen kasaan. Sipa. Joo. Hei C4 Red, se olisi ylhää. Tapoin se. Harralle henkilö, että... Rautu. Crispille. Crispo, calm down. Crispo. Derjoni. Tappo mut. Vittu, se tappo mutkin itse asiassa äsken. Sun spawnaa tonne plankkaan. Miten Crispin mukana? Crispin. Joo, no just. Mä en saa ammut, kun kerätään kohon tälle hetkeen. Tohtu jotain Crispin kohon. Sitäkin puukottaa, hei. Muistat ne kans kuvaa ja kaikkea, niin jos kiva saada. Joo, no mut siis... Siis ei oo se naama edellä. Get your men! Joo joo, mä sanon vaan... Joo. Tietenkin, tietenkin. Naatteja. Rauhut, rauhut. Ja takaa, että tulee muutenkin jengiä. Oli impan se. Oi vittu. Täällä on juoksen vesessä ympärillä. What? Juokset on vesessä ympärillä. Puhutin tuon Rusreolin. Glangling. Glangling, look, glangling, glangling. TT Addict 2. Andy, miksi joku mentää tämän mavilla? Game! Oh, no, no, no! Mut jätettiin yksi. Joo. Get your meds! Mä heitin sen vähän niinku vitsellä. Aha, se oli Crispo. Mut jätettiin yksi. Ja mä kuolin. Toi Crispo tuli vähän messeras sinne ja... Messari sen toiseen ja sit mä oon tehnyt messirattu sieltä. Okay. Hey thanks, bye! No niinpä tietty, me juoksi suoraan topetettyyn vai? Mulla meni tää kohon. Oho! Se oli minä, ole hyvä. Wow. Ihmeellä aika, joo. Katsi, että ei tää vieläkään osaa lataa. Mitäs? Mä oot siellä kaikki. Joo! Me omista minne. Come on! Deisa nekin otti M60, kun mä tappon sen sillä pelkästään. Missä toi oikein oot? No tästä on kaikki kuollut. Joo. Se ei ole. Woho! Miten toi voi olla mahdollista? Juha, ei kun sä oli kelittiä mulle. Joo, mä oon kaukana. Niin, mä tänne takaisin auttaa jotain sieltä. I'm far and I'm dead. Nom! Impanse! Ohoho! Tak, listen spasiba! Joo, puhutin impanse. Mr. Kill!
jopa jollekin. Sinulle ensi ja sitten... Ah, okei. Okay. Impaa se! Mitä impaa se? Puhkele. Niin, hyvä. That's the way I like it. Oikein. Stand back, it's killing time! Stand back! Voi vittu tää porukka. Wow, wow! Siellä on porukka, impaa sitä sulla myös siellä. Tai kun meni aikaa. Mä just sanoin, että se oli yhdellä porukka. No. Pysä, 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 pysä. Just. Tan, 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 tan. Voi vittu. Joo, mä menin ihan muualle. Eikö mulla voiton? Ei, mutta mä luulen. Oi, hei kuule Rusle, menet sä haulikkos kans muualle ja on kuule puukot käde, niinku mie. Kenes puolit? Te Teddy Hunter. Yes, hyvä. Tää mä en saanut sitä. Niin mä sanoin sille. Ei kun, kenen mä sanoin? Kumpi sanoi, mä tsekkaan. Joo, mä sanoin sille, että jos sen pitää olla jotain, niinku mä sanoin sullekin, että jos sen pitää jotain niinku pysy kaukana, niin sä oot sinä. Puukon kanssa. Et hyvä, nyt sä pidit taas jälleen kerran maines yllä. MVP 3. Toi KH, mä en saa sen oikein mitään aikaiseksi. Paskello, oh. 20 vaille 11. No niin, ajattelin, että sun varpu ottaa jimpaan sen. Ei mulla aikaa, kun mä rampaan. Tuo sun varpu... No älä ole liian paljon rampu, kun jimpaan se tulee sieltä. Slice! Sit tulee itku. Mulla ei tässä on äsken 5 tuntia. Ai niin, mutta se onkin just joo. Mä taas tajusin, että joku putta. Hitto. Ja yhtään muistanut, kun mä oon niin pumped. Mä vedän uudestaan tätä KH, kun mä sanoin äsken. Itseasiassa mä kyllä vaihan vähän. Vähän flash-supporttia päälle. Let's do this! Tää on mä squad. Leader. Roger. Roger, Roger. Jumitaan. Hei, juoskaa ete... Voi... Te ootte kyllä... Miksi? Tää Crispy on aina tänne squad-pelaaja tässä. Mä en tiedä, haluuks mä juosta sen. Oh. Täällä on enemmänkin porukkaa sitä. Joo. No, meni tänne. En tiedä minne meni. Pelottaa. Niin panna se voisi olla. Illas 5 G17. Lee. I'm coming, I'm coming. Come on, let's go. Objective. En oo minä. Objective taken. Mä oon tänne alle, joo. Get up, man! Liiku! Move! Chimpanzee is down! Mä menen eka B, mä käyn sen kertaakaan. Ah, minä itse asiassa saatiin C takas. Mä tykkään kyllä sinne. It's clear! Joo, mä sain ammuttua sen. Joo. Ylös! Ylös!
myös. Oho! Wow. Mitä? Mä ihmettelin... Ei ilmoita vai? Joo, siis mä luulen, että se on toi Chris tuolla. Se kulkanut kaksi muutakin tyyppiä, se on itse takana. Joo, mä huomasin. Is it tea time? No, it's tea time. Hehe. You know what I mean. Not bad. Joo, mä... Miss! Saa, se oli lähellä. Kuoliks säkin? Joo. Hattu plankton. Se osui siihen. Se ei ole porukkaan. Siin hitsi tuli mua niin pahasta. Tai en tiedä pahasta, mutta niin tuli. Se on clear, mä... Hei, ihan oikeesti. Pistä pittu! Der Joni kiitos. Has been killed or something like that. Ah, niin. Joo, ei totta. Ei oo debotti. Toni, ei siis Toni, kun Joni, onks varma, että se oli hitsipilli? Oli se hitsipilli. Siis mun, ei se millään ei oo debotti. Joo, joo. Mä siitä aina aika juossu. Hei, messeri tulee sieltä. Joo, ja toi, se ei suostunut kuolla. Joo, mulla tyy... mitä siis... 96 killas. Nyt tulee jotain siis tunnistaa! Nom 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 nom! Niinpä on se... ...kuukotettu. Kauhee määrä. Hei, mitä helvet? Vittua. Toi tappoi just nyt äsken. Tappakaa nyt se Markku sieltä. Joku vetäs M60 vaan. Kuukotin kaks tyyppi, jotka makas EOD-botellas. Aa, okei, okay, no siin. Joo, Bell. Joo, mua ammutaan takaan päin. Ai, dai. What the fuck? Botti. Dobre, sit vaihdaa. Typ. Ketä niinku ammusti? Uudetaan vaan tää. Dobre, kamera. Apua. I've got you, man. Nyt nampuu taas takaa, tai koko ajan tulee takaa. No mikä tahansa suunta mulla on, mutta se on aina takaa, kun tulee vihoa. Tulee kolme tyyppiä. Oi vittu! G7. Näytä niille. Puukko vaan. Feature. Kuole. Niinku se on just aina tää. Se tulee aina takaan tai joku. Miten te ootte hengissä? Kiitos. Teddy Hunteri, saatana. Joo, puhutin Teddy Hunteri. Teddy Hunter. Hei, juokse nyt jossain muualla se video muodoksessa saatana. Onko ne alle? Tääkö nää defibrillaattorit ei halunnut tappaa ketään? Se on metroseksuaali ja sillä on toi... Itsipill. Siellä menee sit porukkaa siihen, ne portat alas siitä. Siinä menee paljon porukkaa. Meni ehkä B-llä. Se B-llä ainakin on ihan... Okei, ne meni sit sinne. Jumalauta, olisit ihan heittää vaan naa. Mitä te teette? Jumalauta. Mitä mä teen? Mä en saanu yhtään tappua. En mäkään, mä vaan juoksin puukokas. Mä olin tyli ainoa vissi, jota ammuttiin joskus. We now hold all the objectives. 528 pojoutu. Paska. Ublötsök baale ja huuta toi... Tota niin, ryssäläinen, kun se tota... Defibrillaattori tappoi. Joo. Kato. Oh, oi paska! Ne tulee kaikki, se on siellä poolilla, se on ihan täynnä niitä. Joo. Oi
Wow. Miks mä juoksen suorastaan kohtiin? Gonna drop that bitch. Huulilla vielä myöhemmin. Just. Get up. Jep. Voi jumalautta. Miks toi mun ase niinku rupee? Eka. Nouseks sä ylös siitä? Sinä. Voi vittu. Help gun, please, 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 please. I don't wanna die like this. Thank you. I need some ammo. Here's your med kit. Where is your med kit? Bugletti, tuota. Vittu, joo mä tulin tät... Aaaa, mä valun sinne alas. Tulin täältä alhaalta, niin ei ollut paljon chanssiä mulla tehdä mitään. What the fuck? Pasiba duck, doctor. Don't be right. Here's your first thing. Nice, finish. Yeah. Nyt se on toi atalo. Kuole. Teri Joni. Hei, nyt on mutaa taas. Joo, mulla on koko ajan sitä. Vähän väliin, niin... Ah, mä luulen, että se väsi. No siis mulla tuli äsken just semmoinen. Nyt se on servun perästä, mä veikkaan. Joo. Juha, takasin sieltä. Vittu, siellä on omikuissa. Mä yritän... Mitä se tapahtuu? Mulla on huukko vielä. Get your med! Tapas se, tapas se! Mahtavaa. Demarku, get your med! Jep, mä oon muista G17, mä lähdin kiertää, mä ajattelin, että mä rupeen sillä ampua enempää. Sitten mä näin, että sä hyppäät sen ikkunasta sisälle, niin... Fuck, hang on, mud. Nom, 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 nom. DeMarco has been knifed. Hey, get me a medic! I'm fucked up here! Okay. G17. Don't fail me now! A seabed doctor. Vittu, kiitos. Yeah, thanks. I'm coming. Mutta vettiin viittupille. Mä kuulen meni jonkun esittää tapin teipiin. Tuli vaan, voi mitä vittu. Bäh, bäh, bäh. Kuuskas tyyppi, mitä? En mä tiedä. Joo. Tää oli vissiin just toi, jonka sä tapoit. Dieri, ei kun toi Dieri Joni, mä... Ei, siis toi elintiemus, ah, niin, joo, tässä. Tuli kuuskas tyyppi. Oliko se Grazer P, LP? Grazer LP. Eli ei ollu Joni. No, mä, oli... siis mä en muista. Ah, okei. Okay. Se tuli defibrillaattori mua kohta, mä vähän säikän. Okei. Okay. Mä saattoon ne. Noo. Joo, T-back, T-back. T-back detective, Marko. Nyt T-backatkää se. Joo. Mitä? Come on! Voi vittu me... Oh, detected.